Lispetti nyt on perjantai-ilta ja mä oon menossa baanareen ja mä en oo vielä laittautunut. Pitää ottaa pohjat kotona, ettei tule niin kallista raskua kun mennään baariin. Pitäisikö minun olla sellainen hempeä vaaleanpunainen kotirouva vai olisinko minä semmonen tumma ja tuinen hyökkäävä nainen? Minusta siis tuntuu, että minä en osaa päättää näistä väreistä, että mikä minä olisin. Että toisaalta semmonen hempeä. Tulisiko miehille semmonen tunne, että mennään tuon naisen luo? Vai onko tunne sellainen, että terveellinen pidetään se, kun ajoin sitä soittamaan, että jos sä olisit mies, sähän olet mies. No joo, että jos mulla olisi meikkinä vaalean punainen hempeä, tulisitko juokseni? Vai jos minulla olisi tumma meikki, niin juoksisitko juokseni? Sanne sanoi, että aivan sama, että olisiko minulla sitä meikkiä ollenkaan vai olisiko se vaikka vihreän värinen, niin se ei koskisi minun pitkältä tikujakaan. Meillä on ollut vähän riitaa. Rane, piirrä tässä vielä. Anteeksi se silloinen väärinkäsitys. No se silloinen väärinkäsitys, kun me sillä lailla typerästi tyttöjen kanssa. Tyttöjen. Jispetti ja minä, me ollaan tyttöpojuka. Me sillä lailla sinua pirkattiin. Olisiko Ispetti parempi, että minulla olisi tämmönen bling bling ponnari tässä hiukset on näin? Vai olisiko parempi, että tätä sukkanauhaa ei olisi päässyt ollenkaan ja minulla olisi vain tämmönen bling bling ponnari? Vielä siitä äskeisestä puhelusta, että minä en tarkoittanut vittu yhtään mitä minä sanoin. En yhtään mitään kuule. Se ottaisi muikkuu. Satana Ispetti, me päätin, että tuota ponnaria minä en laita. Onko Jispetti hyvät luomivärit vai laitanko vielä vähän sinistä? Mitä tuleeko taksia pihaan? No ei sitten muuta, nyt ei jouda enempää, nyt mennään.